täytyy vielä ottaa video eri kulmasta, kun äsken jäi täysin kuvaamatta. Me ollaan siis menossa Agility-kentälle ja siellä on Tahvo näyttämässä mallia. Ja Unna ja pennut on ollut törröttäneet tuolla tavalla ihan koko ajan. Laitoin ne takapenkille istumaan ja ne kiipeili ja Tahvo murahti kerran ja sitten ne on tolla tavalla. Joo. Nyt kohta ollaan perillä.